Me tullaan Sanin kanssa pitämään webinaari asiantuntijafirmoille aiheesta Näin saavutat kivutonta kasvua asiantuntijabrändin avulla. Se on juuri näin, koska me tiedetään kaikki, että asiantuntijuus, se on tärkeää yrityksille, että ihmiset ymmärtää ja assosioi, että tämä on se yritys, jonka kanssa tehdään. Mutta valitettavasti tulos ei synny useinkaan pelkästään näyttökerrolla ja TikTok-tansseilla, vaan siellä on aika taustalla sellaisia elementtejä, mitä täytyy ymmärtää, jotta sitä tulosta aidosti saadaan. Ja tässä webinaarissa me tullaan vähän niin kuin purkamaan sitä, että mitä siellä näyttökertojen taustalla tulisi tapahtua, jos me halutaan saada niitä seteleitä somesta. Jos sä oot asiantuntijafirman päättäjä ja sä haluat saada näkemystä siihen, että miten saadaan konkreettisia tuloksia ja mitattavaa kasvua sen kaiken niin kuin markkinointihympän ympärillä, niin tuu tähän webinaariin ja me kerrotaan Sanin kanssa se, että miten se tehdään. Joo, jos mä oon ymmärtänyt, että tähän ei monta tonnia edes maksan, niin tää on aika hyvä investointi. Paljon tää maksuu? Niin, että tosta alhaalta messi, niin saadaan sitä mitattavaa kasvua teillekin. Nähdään!